Huomenta ja tervetuloa Mapein kaikkien aikojen tokan webinaarin pariin täällä Suomessa. Ja mä oon Minna-Mari Kujala, mä oon meidän markkinointipäällikkö ja tässä on nämä meidän asiantuntijat Robin Stikselius ja Sami Vuorikoski. Ja ennen kuin he pääsee tässä ääneen, mä kerron pari käytännön asiaa. Eli ensinnäkin tästä tulee tallenne, saatte sen sitten jälkikäteen itsellenne. Ja toisekseen meillä on tässä webinaarin aikana tämä chatti. Laittakaa sinne kysymyksiä, kommentteja, mitä ikinä tuleekaan mieleen, ja palataan niihin sitten kootusti tuossa esityksen jälkeen. Mutta mä päästän nyt asiantuntijat ääneen ja nauttikaa webinaarista. No niin, tervetuloa munkin puolesta, eli Robin Stikselius tosiaan nimi ja vastaan Mapeilla infra- ja kallion rakentamisesta. Ja Vuorikosken Sami toiminta- ja tuotepäällikkönä ja aihepiirinä on tänään tämä meillä kestävä ja esteettinen kaupunkiympäristö ja miten yhdistetään toimivuus, elinkaari ja visuaalinen laatu Mapestone järjestelmällä. Eli tässä webinaarissa käydään läpi, miten toteutat luotettavan pitkäikäisen kivirakenteen, miten uuteen urban design-konseptiin kuuluva Mapestone järjestelmä vastaa liikennekuormitukseen ja sään vaihteluiden haasteisiin ja miten vähennetään huoltotarvetta ja elinkaarikustannuksia ja mitä tuotteita ja rakenneratkaisuja tähän järjestelmään meillä kuuluu. Sitten tähän väliin lyhyesti niin käydään vähän läpi parilla sanalla, että mitä Mapei on. Eli Mapei on vuonna 1937 Italiassa Rodolfo Quinzin perustama perheyritys. Alun perin 7 hengestä lähdettiin liikkeelle maaleilla ja pinnoiteratkaisuilla. Ja siitä sitten siirryttiin hyvin nopeasti liimoihin ja rakennuskemiaan. Ja keskeisenä painopisteenä on ollut aina Mapeilla niin painotus tuotekehitykseen. Ja 60-luvulla käytännössä lähdettiin Italiasta globaaliin kasvuun ja tänä päivänä toimitaan jo sitten globaalisti pitkin maailmaa. Ja tällä hetkellä Mapein liikevaihto on noin 4,5 miljardia, reilu 13 000 työntekijää, tehtaita reilu 100 ja tutkimuskeskuksia 39 kappaletta 22 maassa ja tytäryhtiöitä noin 100 luokkaa kanssa ja reilu 8000 tuotetta löytyy Mapein valikoimista tällä hetkellä ja EPD-dokumenttejakin on jo tähän mennessä saatu noin reilu 1000 kappaletta kasaan. Mapei Suomessa ollaan vuodesta 1992 toimittu Suomessa ja tällä hetkellä meitä on jo yli 30 ja meille valmistui kesällä 2025 tänne Tuusulaan uusi toimitila, jossa meillä on toimisto, koulutustilat, varasto, betonilaboratorio ja betonilisäaineiden tuotanto. Ja Suomen tuotevalikoima käytännössä kattaa infrapuolen, laatotuksen ja vedeneristyksen, julkisivut, lattiatuotteet, pinnoitusratkaisut ja betoniteollisuuden tuotteet ja ratkaisut. Tutkimuksesta ja kehityksestä niin Suomessa meidän tarjoamat tuotteet ja järjestelmät on suunniteltu kestämään vaativia olosuhteita ja täyttämään korkeat laatuvaatimukset. Ja tuotekehitystä meillä tukee hyvin Norjan Saakstuan tehtaalla toimiva tutkimus- ja kehityskeskus. Eli tuotteet on testattu ja selvitelty hyvin toimimaan pohjoisissa vaativissa olosuhteissa. Ympäristön vastuullisuudesta Mapein vastuullisuus perustuu ajatukseen, että laatu ja pitkäikäisyys on keskeinen osa meidän ympäristövastuuta. Lisäksi Mapei tarjoaa laajan kattauksen ympäristö-EPD-dokumentteja, jotka tuo läpinäkyvyyttä ja mahdollistaa asiakkaiden omien päästölaskelmien tekemisen. Ja tärkeää, että päästöjen kompensointi ei korvaa yksinään päästövähennyksiä. Se on viimeisin keino tähän asiaan. Ja ensisijaisesti Mapeilla keskitytään itse tuotteiden kehittämiseen vähäpäästöisemmiksi. Ja tällä taas sitten EPD-dokumentit
Eli mitä EPD tarkoittaa meidän näkökulmasta. Eli se on ympäristöseloste, antaa läpinäkyvyyttä ja vertailukelpoisen kuvan tuotteen ympäristövaikutuksista koko elinkaaren ajalta. Tämä tarkoittaa taas sitten sitä, että päätökset pystytään tekemään faktaan perustuen, ei pelkästään oletuksiin tai yleisiin väitteisiin. Ja MAPEilla on tällä hetkellä jo yli 1000 kappaletta EPD-dokumentteja globaalisti, ja mahdollistaa sen, että pystytään tukemaan teidän hankkeita hyvin laajasti eri tuotekategorioissa. Ja teidän näkökulmasta tämä kytkeytyy erityisesti 2 asiaan. Ensinnäkin hiilijalanjäljen hallintaa. EPD-data mahdollistaa tarkemman laskennan ja auttaa saavuttamaan hankekohtaisia päästötavoitteita. Ja toiseksi elinkaariajatteluun, kun yhdistää EPD-data ja tuotteiden pitkä käyttöikä, niin voidaan optimoida koko elinkaaren kustannuksia tätä kautta. Ja sitten kun laskelma Life Cycle Assessment, eli siinä on EPD, mutta siellä pitäisi myös olla tuotteiden laadut, standardit, että suunnitellaan hyvillä tuotteilla pitkäikäisyyttä ja kestävyyttä. Sitten kuitenkin valitettavan usein tämä on se tärkein asia, eli life cycle cost, eli sen koko elinkaarikustannus. Eli kun tehdään kunnolla kerralla, niin kaikki huoltotoimenpiteet, korjaus pitkällä tähtäimellä tulee edullisemmaksi, kun käytetään sitä halvinta tuotetta, mikä kestää sen muutaman vuoden. No, tänään me puhutaan ulkotilojen pintaratkaisusta nimenomaan päättäjien näkökulmasta, ei pelkästään siitä, mitä materiaalia käytetään ja mitä vaikutuksia valinnoilla on 50 tai 20 vuoden päästä. Kaupunkitilat on muuttunut merkittävästi viime vuosina ja käyttö on lisääntynyt, kuormitus kasvanut ja samalla odotukset sekä laadulle ja ulkonäölle on noussut. Tavoitteena antaa kuitenkin teille ajattelumalli, jonka avulla voitte arvioida näitä pintaratkaisuja strategisesti eikä pelkästään teknisiin näkökulmiin liittyen. Ja kaupunkirakenteen tiivistyminen ja julkisten tilojen lisääntynyt käyttö näkyy suoraan pintojen kulumisena ja samaan aikaan on kuitenkin sääntely ja kestävyyteen liittyvät vaatimukset kiristynyt. Seuraavilla kalvoilla käydään läpi vettä läpäiseviä ja vettä läpäisemättömiä ratkaisuja erilaisiin käyttökohteisiin. Ja esimerkiksi vettä läpäisevillä ratkaisuilla voidaan vähentää pintavesien aiheuttamia ongelmia näissä kohteissa. Kun tarkastellaan näitä olemassa olevia kohteita, niin samat ongelmat toistuu joka kerta näissä käytännössä. Kivet liikkuu, saumat pettää, pinta alkaa hajota ja tulee painumia. Tämä ei ole sattumaa, vaan seurausta siitä, että alkuperäinen rakenne ei ole suunniteltu nykyisille kuormille. Ja nykyään samoilla pinnoilla liikkuu jalankulkijoiden lisäksi huoltokalustoa, pelastusajoneuvoja, jopa raskasta liikennettä. Tämä yhdistelmänä rasittaa rakenteita huomattavasti enemmän kuin mitä ne alun perin on tarkoitettu kestämään. Ja tässä vaiheessa sitten tullaan yhteen keskeisistä päätöksenteon virheistä, eli keskitytään liikaa siihen alkuinvestointiin. Todellisuudessa suurin kustannus syntyy käytön aikana, eli korjaukset, käyttökatkot ja mainehaitat. Eli elinkaariajattelu tarkoittaa sitä, että katsotaan kokonaiskustannusta, ei vaan alkuhankintahintaa. Et esimerkiksi pinnat, jotka kestää 20-25 vuotta vähäisellä huollolla, voi olla merkittävästi edullisempia pitkässä juoksussa kuin niitä, joita korjataan jatkuvasti. Päättäjän näkökulmasta ei ole tärkeintä tekninen spesifikaatio, vaan lopputulos. Voiko tämä ratkaisu luottaa? Paljon se vaatii huoltoa? Miltä se näyttää muutaman vuoden päästä? Ja tärkeimpänä, kuinka paljon siihen liittyy riskiä siihen ratkaisuun? Ennakoitavuus ja riskien hallinta on usein arvokkaampia kuin yksittäinen säästöinvestointikohteessa. Ja tänä päivänä modernin pintaratkaisun täytyy yhdistää asioita, joita aiemmin on käsitelty erillään. Eli sen pitää kestää mekaanista rasitusta,
säätä, lämpötilavaihteluita, kemiallista kuormitusta, esimerkiksi suolaa ja pakkasrasitusta. Ja samaan aikaan sen pitää olla visuaalisesti kuitenkin laadukas ja sopia arkkitehtuurisesti maisemaan. Ja tämä yhdistelmä on juuri se haaste, johon uudet järjestelmäratkaisut pyrkivät vastaamaan. Eli suunnitteluvapaus, että esimerkiksi voidaan tehdä kivimattoja eikä pelkästään perinteisiä nupukivikenttiä. Ja perinteisesti hän on ajateltu, että pinta koostuu eri komponenteista, kivistä, saumoista ja alustasta. Ja uudempi ajattelumalli lähtee siitä, että koko rakenne toimii yhtenä järjestelmänä. Ja niin sanotut hartsisidotut tai sideaineeseen perustuvat ratkaisut sitoo kiviaineksen yhdeksi kokonaisuudeksi, jolloin rakenne ei enää elä samalla tavalla kuin perinteinen irtonainen rakenne. Ja tämä muuttaa koko pintarakennejärjestelmän käyttäytymisen. Ja sitten kun me katsotaan näitä hyötyjä, ne on hyvin suoraan kytketty liiketoiminnalliseen arvoon. Eli pitkä käyttöikä tarkoittaa vähemmän investointeja tulevaisuudessa. Vähemmän huoltoa tarkoittaa pienempiä operatiivisia kustannuksia ja tasalaatuinen lopputulos vähentää reklamaatiota ja riskejä. Ja nämä on niitä seikkoja, joita päätöksenteossa pitäisi käyttää. Teknisesti suurin ero syntyy näissä, miten nämä massa on sidottu toisiinsa. Ja kun rakenne sidotaan yhtenäiseksi, kuormat jakautuu tasaisemmin, eikä yksittäiset kivet pääse sitten liikkumaan. Ja tämä vähentää halkeilua ja pidentää sitä kautta taas sitten käyttöikää. Ja lisäksi modernit sideaineet kestää erittäin hyvin esimerkiksi pakkassyklejä, suolaa ja kemiallista rasitusta. Ja estetiikka ei ole tämän kautta enää sitten kompromissi. Hartsisidotut ja vastaavat ratkaisut mahdollistaa erittäin laaja väri- ja pintavalikoima. Lisäksi pinta on yhtenäinen ja viimeistelty, mikä parantaa kokonaisvaikutelmaa. Ja erityisen tärkeää on kaupungin keskustoissa ja julkisissa tiloissa, jossa visuaalinen laatu on osa käyttäjäkokemusta. Ja vastuullisuus ei ole enää pelkästään materiaalivalinta. Se on ennen kaikkea elinkaarikysymys. Pitkä käyttöikä, vähäisempi huoltotarve, parempi kestävyys tarkoittaa pienempiä hiilijalanjälkeä kokonaisuudessa. Lisäksi läpäisevät pinnat tukee hulevesien hallintaa ja vähentää tulvariskiä, mikä on yhä tärkeämpää rakennetuissa kaupunkiympäristöissä. Mikä on Mapstone? Eli Mapstone edustaa tätä järjestelmätason ajattelua. Kyse ei ole enää yksittäisestä tuotteesta, vaan kokonaisuudesta, jossa eri komponentit on suunniteltu toimimaan yhdessä. Tavoitteena on ratkaista perusongelmat, joita perinteisissä kivetyissä ratkaisuissa esiintyy, kuten rakenteen liikkuminen, kivien irtoaminen, epätasainen kuormanjako ja epätasainen pinta, ja samalla varmistaa, että se pinta vastaa ja kestää nykyaisen käytön vaatimuksia. Eli tosiaan Mapstonessa on sekä ratkaisuja että tuotteita kivien ja laattojen kiinnittämiseen ja saumaamiseen, riippuen kohteen vaatimuksesta, kuten mekaaninen, kemiallinen, säärasitus, halutaanko vesitiivistä ratkaisua, halutaanko vettä läpäisevää ratkaisua, ja sitten tosiaan alustan muodon muutoksia, erittäin hyviä kestäviä ratkaisuja. Ja rakennehan on melko pitkälti aina sama, eli sulla on joko alusta betoni tai muu kantava rakenne. Suodatin kangasta voidaan käyttää, ei ole pakollinen. Sitten tulee asennuslaasti ja sitten tulee sauma-aine sen valitun rasituksen mukaan, tai mitä sinne kohteeseen halutaan. Sitten mennään ihan niin kuin tuotteisiin, eli aloitellaan Mapstone TFB 60, joka on siis meidän asennuslaasti. Sen pystyy asentamaan kuivana tai märkänä. Eli nupukivet, kuten esimerkiksi kuvassa nähdään, niin se asennetaan kuivana, eli avataan säkki, laitetaan noin 100 kiloa neliölle ja sitten naputellaan kivet paikalle, jonka jälkeen täryttäessä niin lisätään vesi.
Ja tämän suurin hyöty tällä kuivalla on se, että sulle ei tule työaika vastaan, sulla ei tule yhtään hukkaa ja ihan työteknisesti hyvin paljon ergonomisempi ja työturvallisempi tapa asentaa. Ja tosiaan kun mennään isommille kiville, sitten siitä tehdään maakosteja versio, kun mennään yli 300 kiville ja siitä isommaksi, jotta saadaan paremmin kantava työaikainen peti. Mapestone itsessään on vettä läpäisevä, sillä on puristuslujuutta yli 60. Se täyttää XF4 pakkassulamisrasitus ja XS3 kloridien keston. Ja sen lisäksi, että kun sulla on valmis laasti, verrataan nyt maakosteeseen, mikä tuodaan aamulla, tämä on aina tasalaatuinen laasti. Ja tässä on myös liimaa, mitä ei maakosteessa oli, eli tämä oikeasti liimaa kivet, esimerkiksi reunakivien liimaaminen tai muu. No itse lujuudesta. Tässä nähdään lujuuden kehitystä tällä TFP60-asennuslaastilla, eli 24 tunnin jälkeen meillä on puristuslujuutta yli 25, ja 3 vuorokauden jälkeen niin loppulujuus on jo sitten siellä yli 60. Ja taivutuslujuuskin on jo yli sitten 3 vuorokauden jälkeen niin yli 8. Ja nämä kuvista nähdään, niin saadaan hyvin homogeeninen tiivis rakenne tuonne asennettujen nupukivien ympärille, että meillä on kantava alusta ja saumat täynnä. Ja Mapestone PFS2 Visco on siis raskaalle liikenteelle toimiva saumalaasti, joka on vettä läpäisemätön. Se on erittäin matalaviskoosinen, erittäin helppo pestä, tunkeuma on todella hyvä. Eli jos vaikka käytettäisiin heikompaa aluslaastia, niin tällä aineella se täyttää ilmataskut, se talttaa halkeamat, eli se myös lujittaa, jos käytetään heikompia asennuslaasteja. Mutta kun se käytetään yhdessä TFB60 kanssa, niin sulla on monoliittinen rakenne, eli yhtenäinen rakenne, ja reseptiikat tässä sauma-aineessa ja asennuslaastissa on tarkoituksella tehty hyvin lähelle toisiaan, että ne toimii järjestelmänä, mutta myös yksittäisinä tuotteina. Ja paljonhan on käytetty esimerkiksi erilaisia juotoslaasteja saumaamiseen tai mitä halutaan ikinä käyttää, mutta nämä on kehitetty juuri kivien saumalaasteiksi. Samat rasitusluokat ja tämä on täysin kutistumaton. Et jos mietitään sementtiä sauma-aineena, niin sementti kutistuu, mutta nämä ei. Ja tämä on myös aina homogeeninen massa. 3 minuuttia sekoitat, sä tiedät aina, että sulla on samat rasitusluokat, samanlainen massa, kun se, että sekoitetaan sementtiä, muuraushiekkaa ja vettä. Siinä itse sekoituksessakin menee toistakymmentä minuuttia. Eli läpimenoajat näillä ratkaisuilla on huomattavasti nopeammat kuin perinteisellä ratkaisulla. Yes. Katsotaanko me sitten seuraavaksi tähän video, miten järjestelmällä asennetaan tätä. Sekä märkä että kuivamenetelmällä. Eli ensin tulee kuiva-asennus. Eli laasti levitetään alustalle, noin 5-7 sentin kerrospaksuus. Huomattavasti helpompi saada kivet asennettua jiiriin, kun tehdään kuivamassalla. Sitten kun kivet on paikalla, sitten vesi ja tärinys. Jonka jälkeen saumat kastellaan ja tehdään saumalaasti. Yksi mikä on hyvä muistaa, niin nämä meidän kaikki järjestelmät voidaan tehdä märkää märällä. Eli ei ole kuivumisaikoja välissä.
Sitten saumaus. Ja jos puhutaan plus 20, niin noin 15 minuuttia, niin siihen muodostuu kalvo, jonka jälkeen sen voi pestä. Ja se on erittäin helppo pestä pelkällä vedellä. Ja saumat ei lähde karkaamaan, vaikka se ei olisi täysin kovettunut. Sitten kun laattoja asennellaan, niin silloin tehdään maakoste. Jonka jälkeen se peti levitetään sen 5-7 sentin paksuudelle. Voidaan tehdä pieni lisäkastelu parantaakseen liimaamista. Kastelu niin, että saumat on kosteita, kun lähdetään saumaan. Ja tässä itse asiassa tässä videossa, niin tässä tehdään koko sauma sillä asennuslaastilla. Eli sekin on mahdollista, jotta saadaan vettä läpäisevä ratkaisu, mutta käytetään ainoastaan yhtä tuotetta. Mutta se värihän on sitten aina semmoisen rusehtava. Jos haluaa muita värejä, niin sitten valitaan saumalaasti sen mukaan, mitä halutaan. Tuolle viskolle meillä on tummanharmaa, vaaleanharmaa ja sitten löytyy myös valkoinen ja hiekka. Ja itse tästä Mapeston PFS2 viskosaumalaastista ja myös sen lujuuden kehityksestä, eli samalla lailla kuin se asennuslaasti, niin saumauslaastilla on jo vuorokauden jälkeen puristuslujuutta 15 ja 3 vuorokauden jälkeen niin yli 55 ja taivituslujuutta yli 8 newtonia jo sen jälkeen per 4 milli. Ja tässä kuvassa me nähdään hyvin, mitä eroa on Mapeston järjestelmällä, eli punainen käyrä, eli meillä on loppulujuus tuolla noin 50-60 välillä, ja versus meillä on musta käyrä, joka kuvaa perinteisen Suomessa käyttävän hiekasta ja sementistä tehtävän maakosteen massan ominaisuuksia, eli sillä on puristuslujuutta noin 10 megapaskalia, ja Mapeston järjestelmällä taas niin pyöritään siellä 55 ja 60 välillä. Sitten kun mennään isoihin laattoihin, sanotaanko 1000 kertaa 1000 millisiä tai siitä isompaan, niin silloin siihen laitetaan Conbit-slurri, jotta se vielä varmistaa sen liimauksen siihen. Tuplaliimaus ei ole pakollinen, aina kannattaa tarkistaa, mutta kun nämä kivet jo painaa itsessään niin paljon, niin sillä saadaan melko varmasti 100% täyttöaste, mutta ainahan niitä on hyvä tarkastella. Eli Conbit on liimalaasti luonnonkivien ja laattojen kiinnittämiseen ja saumaamiseen, asfalttiin tai betoniin, ja voidaan käyttää myös sitten valmiselementtien saumaamiseen ja kerrospaksuudella asennuksessa niin 3-20 milliä, ja avoin aika asennuksen jälkeen on 20 minuuttia asentaa kivet paikalleen, ja sekoituksen jälkeen itse laasti on noin 60 minuuttia käyttökelpoista. Mutta tämän kanssa tosissaan varmistetaan tämän liimalaastin kanssa, että asennetaan isompia laattoja, niin saadaan ne parannettua tartuntaa sinne alustaan näille isoille laatoille. Mapeston järjestelmään on myös teetätetty Italiassa Bolognan yliopistolla laskennallinen mallinnus, miten tämä käyttäytyy versus perinteinen maakosteen massa. Eli me nähdään tästä kuvaajasta, että graniitilla puristuslujuus yli 200 ja Mapeston TFP60 asennuslaastilla puristuslujuus on 55 ja samoin Mapeston PFS2 saumalaastilla 55 luokkaa puristuslujuus, kun taas puhutaan, että perinteisellä betonilla on puristuslujuus noin 30, ja sitten taas mitä on maakosteeta, hiekasta ja sementistä valmistettu massa, niin puristuslujuus
jää noin 15 ja sitten vastaavalla tavalla sementistä ja saumaushiekasta tehtävä saumalaasti, niin puristuslujuussa jää noin 5 tällaisella ratkaisulla. Ja tässä nähdään nyt mallinnukset, eli koekappale Prisma, mitä on taivutettu sitten testipenkissä, eli 150 kilonewtonin voimalla. Ylempänä nähdään, että hiekka-sementtiratkaisu lähtee jo tuossa vaiheessa taipumaan huomattavasti enemmän ja pieniä halkeamia rupeaa näkyy tuossa vasemman vihreässä kuvassa. Ja Mapeston järjestelmässä sillottaa ja kantaa ja taipuu paineen mukana ilman vaurioita. Ja kun voima lisätään sitten 350, niin nähdään, että on täysin murtunut jo tämä hiekasta ja sementistä tehty perinteinen ratkaisu. Useampi halkeama ja repeämä siellä. Ja Mapeston järjestelmässä vasta alkaa ensimmäisiä pieniä säröjä tuon näkymään. Eli rakenne toimii yhtenäisenä pakettina ja jakaa voimaa ja sietää liikettä ja taivutusta. Eli tämä äskeinen ratkaisu oli siis vettä läpäisemätön ratkaisu, mutta sitten jos halutaan vettä läpäiseviä ratkaisuja, niin niitä löytyy sitten useampi eri vaihtoehto. Tässä on video siitä asennuslaastin veden läpäisevyydestä, eli erittäin hyvä veden läpäisevyys. Eli ensimmäisenä Mapestone GR7 saumalaasti, joka on täysin sementitön. Eli siinä on omenakuidusta tehty sideaine. Eli kun halutaan myös päästä eroon siitä sementistä, niin tässä on yksi hyvä vaihtoehto. Tämä kestää hyvin ajoneuvoliikennettä, mutta jos on todella raskasta liikennettä, niin ei, mutta siis torit, hotelliedustat ynnä muut tämmöiset, missä enimmäkseen henkilöautoliikennettä. Sitten Mapestone Ghost Jointti, eli yksikomponenttinen sideaine, saumaushiekalle esimerkiksi. Tämä ei kellerry niin kuin useimmat muut sidosaineet. Tällä voidaan toki tehdä isompiakin projekteja, mutta ehkä tämä on parempi semmoisissa saneerauskohteissa, missä kivet on irti ja saumataan hiekalla, ja tämä sitten imeytetään siihen perään. Myös ajoneuvoliikenteen kestävä tuote. Ja sitten se estää kasvustojen läpikasvua saumoista, jos siellä on saumaushiekkaa. Ja tätä käytetään myös kivimattojen sidosaineena, mistä seuraavassa, eli mielikuvitus on rajana, mitä kiveä tuodaan. Menekki on noin kilo sidosainetta per 15 kiloa hiekkaa. Matto on testattu 20 millin kerrospaksuudesta, ja silloin se kestää jo hyvin vähäistä liikennettä, mutta nämähän on puistoalueita, missä ei sitä liikennettä ole. Mapedrain 2K Fuge, epoksipohjainen. Tämä me otettiin valikoimaan sen takia, koska tätä on se, mitä Suomessa on käytetty vuosikymmeniä, eli kaksikomponenttinen epoksi sauma-aine. Erittäin hyvä tuote. Siinä on puristuslujutta paljon, se on jonkun verran vettä läpäisevä tuote, kolme eri väriä, mutta toisaalta tämä on hyvin paljon kalliimpi kuin esimerkiksi mentäisiin takaisin siihen viskoon, koska tämä on epoksipohjainen tuote. Mutta sopii periaatteessa kaiken myöskin raskaalle liikenteelle, eli tämä on se, mitä Suomessa käytetty vuosikymmeniä. No sitten on luonnonkivimuurien asennuksesta ja saumaamisesta. Eli meillä on vaihtoehtoina meidän laatoituspuolen ratkaisuista ulkokäyttöön soveltuvista kiinnityslaasteista Keraflex Maxi S1 Zero kiinnityslaasti, erittäin korkealuokkainen, muodonmuutoskykyinen, tiksotrooppinen, vähän pölyävä kiinnityslaasti ja soveltuu keramisten laattojen ja suurten kivilaattojen kiinnittämiseen seinä- ja lattiapinnoilla ulkona. Ja vastaavasti taas sitten niin Elastorapid on toinen vaihtoehto. Se on jo kaksikomponenttinen, eli siihen veden sijaan laastiin sekoitetaan lateksi, ja sillä se saadaan taas S2-luokan, eli erittäin hyvin muodonmuutoksia kestäväksi.
Samoin se on valumato ja nopeasti kovettuva asennuslaasti sitten keramisille laatoille ja kivilaatoille. Ja kuva tässä on siis Laakson sairaalasta, Kyllä. missä käytettiin Keraflex Maxi S1 Sitten saumaamiseen, jotka soveltuu ulkokäyttöön, niin sementtipohjaisena saumalaastina Ultracolor Plussa ja soveltuu ulkokäytössä keramisille ja luonnonkivilaatoille seinä- ja lattiapinnoilla saumaamiseen. Ja sitten taas epoksipohjaisena meillä on Kerabox Easy Design, joka soveltuu sitten yhtä lailla ulkotiloissa seinä- ja lattiapinnoille saumaamiseen, mutta myös kiinnittämiseen sitten. Sitten tässä on monille varmaan tuttu kohde, eli Porvoon vanhan sillan korjaus. Oli erittäin hieno olla mukana muutenkin tässä projektissa, että me toimitettiin toistakymmentä tuotetta, että sen ei aina tarvitse mikään jättimäinen projekti olla, että on todella hienoa, mutta kivet, taustatäyttö ja saumaus tehtiin Elementfug Tixillä, eli tiksotrooppinen pumpattava taustatäyttö kautta saumalaasti, R4-luokka. Ja tässä on hienoa tässä tuotteessa on myös se, että tätä voi käyttää aina -10 asteessa. Mutta erittäin helposti pumpattava, pienellä raekoolla, ei valu eikä mitään. Eli erittäin hyvä tuote saumaamiseen ja taustatäyttöihin. Sitten mennään vähän referenssejä katsomaan. Ensimmäinen kohde Norjassa tehtiin Drammenissa. Tämä tehtiin vuonna 2019 vai 2019. Ja tämä oli ensimmäinen testi Norjassa. Ja Norjahan lanseerasi tämän vasta 2024 tämän Urban Linein. Ja me lanseerataan sitä vasta nytten. Eli me halutaan oikeasti testata, saada vuosien kokemus siitä, että tuotteet toimii meillä myös käytännössä eikä vaan paperilla. Ja erittäin hyvä edelleenkin, eli siinä ei ole yhtään kiveä lähtenyt irtoamaan eikä saumat lähtenyt pois. Tehtiin Liettuassa, tämä oli omarahoitteinen projekti, eli juutalaismuseo. Tässä oli suomalainen arkkitehti mukana, valitettavasti mä en nyt saanut sen nimeä tähän mukaan, koska mä unohdin ottaa sen. Mutta tässä oli 9000 neliöä kiinnittämistä ja saumaamista. Tässä tosin käytettiin paljon muitakin Mapein tuotteita, kuten Elastorapidi, Keraflex Maxia, Ultracoloria, mutta itse kivetys TFB 60, pienet kivet kuivalla, jonka jälkeen vesi perään ja sitten saumattiin PFS-viskolla. Tänne toimitettiin noin reilu 1000 tonnia asennuslaastia. Muutama kuva. Tässä sen näkee, kun kuivana on asennettu ja vettä tulee päälle. Tässä ei ole käytetty mitään rimotusta, eli se asennuslaasti, kun se asennetaan kuivana ja laitetaan vesi, niin se ei lähde karkaamaan, vaan se sitoo todella nopeasti sen veden ja pysyy muotissa. Tässä taas nyt sitten nämä isot graniittibliuskat, niin ne on tehty sitten, että siitä kohtaa tehdään maakosteemassa, että saadaan se työaikainen kantavuus konvitilla ja sitten laitettu paikalle. Ja tässä näkee sen asennus, mitä ne on tehnyt, eli ne on valinnut tuommoisen, onko tuo nyt 10 neliöä, mitä ne kerralla tekee, koska tuo takana on tuommoinen teltta, eli ihan vaan auringon suojaksi, niin ne valitsee, että tehdään tuommoinen teltta ja tehdään tuommoisia alueita, eli yksi menee eteenpäin, asentaa kivet, toinen tulee perässä veden ja täryttimen kanssa ja sitten jatkuu saumaus saman tien. Eli 3 eri sektorissa tehtiin tätä työtä eteenpäin. Sitten tosiaan Kaunaksen keskustori Liettuassa, kuten huomaatte, Liettua on edelläkävijä näissä tuotteissa. Tämän lisäksi muutama ehkä maailmalla tällä hetkellä tuleva projekti, mikä on käynnissä, on Vatikaanin keskustorin koko saneeraus. Se tulee tällä PFS TFB 60 ja viskolla. Kolosseumin ympäristö tehdään tällä hetkellä näillä ratkaisuilla. Mutta takaisin Baltiaan, eli Kaunaksen keskustori.
Tässä on amfiteatteri, tässä on skeittipuistoa, tässä on suihkulähteitä, keinotekoinen joki, puistoja. Ja tämä on rakennettu parkkihallin pihakannen päälle ja siinä on graniittilaatta, joka on metri kertaa metri ja 10 sentin paksuisia laattoja. Toki muitakin kivikokoja. Alla keskellä näkyy tuo joki. Ja tämä tehtiin tosiaan 2019-2020. Ja tässä levitetään eli maakosteet TFB tuolla kauhalla, ja jonka jäljessä tasoitetaan ja sitten vedetään konvitslurri heti märkää märälle ja sitten kivi päälle ja katsotaan mikä se täyttöaste sille kiven taustalle on. Ja tässä on aika paljon, tässä on konsertteja, eli siellä on rekat, ajelee, siellä on painavaa kalustoa ynnä muuta ja paljon tapahtumia. Ja voidaan todeta, että yksikään kivi ei ole lähtenyt irti. Ja se lähti tuosta isommalta alueelta, jonka jälkeen ne halusi katsoa, että miten tämä toimii. Niin sitten vuonna 2023 saatiin tämä tien toinen puoli meille tekosen samalla järjestelmällä. Ne halusi taas katsoa, että varmasti on hyvä järjestelmä ja toimiva. Klaipeda, Liettua. Mikäs toi on hienolta nimeltä? Laiturirakennelma. Laiturirakennelma, no niin. Rantaraitti, laituri, juu. Kyllä. Eli siinä on sitten käytetty Mapestonen PFS Viskoa saumaa, mutta siellä on myös käytetty Keraflex Extra S1 Zeroa kiinnittämiseen, Mapelastic Zeroa, eli sementtipohjainen vedeneriste ollaan käytetty, ja sitten Ultracolor Plussa. Eli projekteille kyllä, jos siellä on useampi eri vaatimus, niin varmasti meiltä löytyy se oikea tuote just siihen kohtaan. Ja mistä kaikki lähti Pohjoismaissa? Eli Kastrupin lentokenttä Kööpenhamina 2018. Tämä pieni alue, mikä tehtiin, on se syy, miksi me saatiin, tai se referenssi, että saatiin se Kaunaksen keskustori. Eli tämä tulee kokemuksen kautta. Kun se lähtee pienestä ja siitä se laajenee. Ja myös urakoitsijapuolelta, niin tämä on erittäin, niin kun tämä nopeuttaa työvaiheita, läpimenoaikoja ja loppukustannuksia, sitä LCCtä, niin sitä tämä pienentää. Jos ei se pienennä sitä työaikaista hintaa, materiaalihintaa, niin loppupeleissä se kyllä sen tekee. Yhteenvetona. Eli Mapestone ratkaisut sopii erityisesti kohteisiin, jossa on suuri kuormitus ja käyttö on jatkuvaa, eli torit, kävelykadut, julkiset tilat. Ja näissä kohteissa pienetkin laatuongelmat näkyy nopeasti ja vaikuttaa käyttäjäkokemuksiin. Eli yksi tärkeimmistä, ajoitus ratkaisee. Jos ratkaisut tuodaan mukavasta urakkavaiheessa, niin mahdollisuus optimoida jää rajallisiksi. Ja suurin arvo syntyy silloin, kun ollaan mukana jo heti suunnitteluvaiheessa. Silloin voidaan vaikuttaa rakenteeseen, detaljeihin ja koko rakenteen elinkaareen. Ja kyse ei ole pelkästään tuotteesta, vaan yhteistyömallista. Suunnittelun tuki, detaljit ja työmaaneuvonta varmistaa, että lopputulos vastaa suunnittelua ja vähentää riskiä ja parantaa lopputuloksen laatua. Eikä kyse ole pelkästään paremmasta materiaalista, vaan paremmasta tavasta tehdä päätöksiä. Kun katsotaan elinkaarta, riskiä ja lopputulosta, niin voidaan varmasti päästä selvästi parempaan lopputulokseen ja kokonaisuuteen. Tähän vielä mistä lisätietoa. Eli Mapein sivuilta löytyy alasivuna Mapei Urban Design-sivusto, josta pääsee sitten tutustumaan aiheeseen, tuotteisiin ja ratkaisuihin. Ja nämä kun avaa, niin sen taustaltahan tulee tekniset tietolehdet kaikille näille tuotteille, noille Mapeston tuotteille on EPD, siellä on käyttöturvatiedotteet, siinä on muuta dokumentaatio, onko M1, EC plussaa tai mitä tahansa dokumentaatiota, niin ne löytyy sitten kun klikkaa tuosta tuotteen auki. Ja alaosasta löytyy sitten vielä tästä niin meidän
linkkejä sitten meidän tehtyihin referenssikohteisiin. Se nettisivu on nyt väärällä näytöllä, se ei näy tänne. Okei. Se pitäisi siirtää tänne. Selvä. Se oli se osuus. Oltiin vähän nopeampi kuin mitä treenattiin, mutta näin tällä kertaa. Nyt on sitten aikaa, jos olisi kysymyksiä. Täällä on ihan hyvin tullut kysymyksiä chattiin. Lähdetään tuosta, että kun tässä syntyy yhtenäinen rakenne verrattuna perinteisesti tehtyyn kiveykseen, niin miten se toimii, kun myöhemmin joudutaan tekemään kaapelikaivantoja tai tulee putkirikkoja ynnä muuta? Eli miten rakenne ennallistetaan? Käytännössä leikkaamalla, timanttileikkaamalla, kun on kuitenkin puristusosuus rupeaa olla jo 50-60, niin leikataan tuo kiveys auki ja päästään sinne pohjarakenteeseen, kaivetaan rakenne auki ja tehdään korjaukset, tiivistetään alusta uudestaan ja uudestaan Mapeston järjestelmällä asennetaan paikatulle alueelle sitten kivet paikalle. Ja yksi kohde, mikä mulle tuli tarjouspyyntöön, niin oli semmoinen, että tiedettiin, että se 5 vuoden päästä puretaan. Niin silloinhan ne ei halua käyttää mitään ylijäreitä, koska se tiedetään, että se muutetaan. Niin silloin ollaan nyt tarjottu siihen, että se tulee kivellä ja sillä joint ghostilla, sillä sidosaineella. Että sen täytyy kestää se 5 vuotta, koska sitten se kaivetaan ylös. Niin sitten valitaan ehkä kevyempiä ratkaisuja. Hyvä. Seuraava enemmän kommentti, eli turhia suodatinkankaita vältetään nykyään ainakin Helsingissä, eli en esittäisi suodatinkankaita, jos Mapestonein yhteydessä ei ole pakko käyttää. Se on täysin totta. Se on valinnainen vaihtoehto, sinne ei ole pakollinen. Toimii irrotuskaistana käytännössä, mutta ei ole pakollinen. Ja sehän on saattaa olla myös maakohtainen, kun tämä on globaalisti myyty tuoteperhe, niin jossakin se voi olla sitten, että siihen laitetaan suodatinkangas, jossakin mä näen jopa PVC, mutta en mä sitä laittaisi siihen, koska suodatinkangashan auttaa sen, taas läpäisee vettä. Niin, että ei maa-aines mene sekaisin. Joo. Miten kestää lämpöliikkeitä elämistä, tuleeko halkeamia? Se Bolognan tutkimus, niin se on 68-sivuinen italiaksi. Se on meillä käännöksessä, niin me voidaan palata, koska siinä on myös testattu näitä ominaisuuksia. Ensimmäiset pohjoismaiset kohteet on vuodelta 18 ja rakenteet on edelleen tänä päivänä vielä ehjiä ja toimivia. Eli sitä kautta kestää hyvin pohjoisia olosuhteita, suolausta ja puhtaanapitoa. Ja just mitä meillä on näissä sementtipohjassa, niin niissä on oikeasti ne rasitusluokat. Tiedän, että työmaalla käytetään jotain hyvin uivaa laastia, ohutkerroslaastia, juotoslaasteja. Toki juotoslaasteilla on hyvät rasitusluokat, ei siinä mitään, mutta on monessa kohteessa, missä ne ei täytä näitä rasitusluokkia, mikä pitäisi olla aika niin kuin tärkeä asia täällä Suomen ilmastossa. Ja kuitenkin puhutaan tasalaatuisesta ratkaisusta, eli meillä on tehtaalla valmistettu tuote, joka pysyy tasalaatuisena verrattuna se, että niin kuin perinteinen tapa, että työmaalla heitetään hiekkaa ja sementtiä myllyyn ja pyöritetään siitä maakosteita, niin laatu vaihtelee sitten sitä kautta. Joo. Seuraava kysymys on aika lyhyt, että mitä jos alkaa satamaan vettä, mutta jos mä vähän laajennan tätä, niin asennusaikana minkälaiset olosuhteet pitää ottaa huomioon? Hollolassa tehtiin yksi kohde ja samoin tehtiin Launeen skeittipuisto tuolla Lahdessa erittäin myöhään viime vuonna, olisiko ollut marras-joulukuussa. Olosuhteet oli plus muutama aste ja pikkasen vettä. Eli pieni vesi, kun toi saumaus, siinä käytetään sitä vettä ja se ei lähde karkaamaan sieltä saumoista. Totta kai aina kun katsotaan teknisiä tietolehtiä, niin vähintään +5, ei sadetta ynnä muuta, mutta pieni vesisade ei haittaa, kun käytetään näitä tuotteita, varsinkin se visko ja aluslaaste. Hyvä. Seuraavat 3 kysyjää on saman aiheen ympärillä, eli kierrätettävyys, kun tiukkaa kamaa, niin saako sitä enää myöhemmin kivistä irti, jos kiviä haluaisi kierrättää, vai syntyykö tästä tämmöinen kertakäyttöinen ratkaisu? Siinä mielessä kertakäyttöinen, mutta kestää sitten seuraavat 100 vuotta. Taas, jos
se on mahdollista, että se revitään, niin sitten voidaan käyttää GR7 tai epoksipohjasta tai muuta tuotetta, mikä on luultavasti halvempi saada sitten ne kivet uusiokäyttöön niin, että se oikeasti se kivi pysyy ehjänä ja se saa yhtenä palana, jos se siirretään sitten paikasta A paikkaan B. Hyvä. Sitten on kiva, onko nämä Hassanin kommentteja täällä, jossa on täydennetty vastauksia, eli näkyy chatissa tuolla nyt sitten. Mutta kysymykset oli siinä. Hyvä. No niin. Sitten se oli kiitos meidän puolesta ja palaillaan Mapestone asioissa. No niin, kiitos. Moi. Moi.